Muusikkoperheeseen syntynyt Erja Lyytinen aavisteli jo varhaisella iällä, että soittaja hänestäkin taitaa tulla. Kuopiossa kasvaneen Lyytisen soittimeksi valikoitui kitara ja leipälajiksi blues, jossa perinnereseptien loputtoman hieromisen sijaan panostetaan tuoreeseen energiaan ja rokkaavuuteen. Karismaattiseksi ja suuretkin estraadit hallitsevaksi live-esiintyjäksi itsensä keikkailut Lyytinen on saavuttanut enemmän kansainvälistä menestystä kuin yksikään toinen suomalainen roots-yrittäjä. Nyt kitarasta on pakko vetää piuha irti ja puhua. Tämä on Lempilevyinen. Joo, mä en siis muista nyt tarkalleen, että mistä sen levyn niin kuin ensimmäistä kertaa sain käsiin tai kuulin eka kertaa, mutta silloin kyllä se niin kuin räjäytti tajunnan jotenkin se no tietenkin Smells Like Teen Spirit toi niin kuin hittibiisi, mutta samaten se koko levyhän on törkeä hyvän kuuloinen. Se on niin mielettömiä biisejä ja se on jotenkin niin konstailematonta suoraan ja sitten niitä niin monenlaisia teemoja siellä. Ja eihän niitä silloin teininä tajunnut, mitä siellä kaikkia asioita, mistä siellä lauletaan, mutta siinä on just semmoista teinille sopivaa uhmakkuutta, mikä iski ainakin meikäläiseen tosi hyvin. Ja muistan kyllä, että mimmikavereiden kanssa kuunneltiin tosi paljon albumia ja hengattiin jossain poikien treenikämpille. Ja mä olin silloin vasta aloittelin kitaran soittoa ja tietenkin nuo kitarateemat ja tollaiset riffit, ne oli just sopiva yksinkertaisia ja tarttuvia ja sellaiset, että niitä oli sitten kiva tapailla joo, se on lyrikoissakin, mikä se yksi biiseistä, se Come As You Are. Täytyy tsiikaa nyt vähän tätä, joo, Come As You Are, siellä onhan niissä lyrikoissa kaikkea, että Don't Have a Gun ja kaikkea tällaista. Ne sitten tietysti hirveästi teini-uhmassa me laulettiin näitä mukana ja se oli jotenkin sellaista niin kuin kapinallista musiikkia. Grungesta ei ollut silloin oikeastaan kukaan kuullut, mitä tämä oli se niin kuin The Grunge-levy. Mutta punkkiahan tässä kuuluu tosi vahvasti ihan crazy levy. Kyllä tämä meni ihan silleen ihon alle ja että mitä tämä on. Mitä tämä on, niin se oli jotenkin niin semmoista honest, siis niin kuin aitoa. Ja jänniä niin kuin sointuvaihtoja, sellaisia konstailemattomia ja mielenkiintoisia. Ja tietenkin tämä, kun se oli niin kuin trio, että tämä on jotenkin makea nyt, kun on kuunnellut tätä, siis vanha levyhän tämä on yli 30 vuotta jo, niin kun tänä päivänä jotenkin tuotetaan levyt silleen ihan överiksi ja on niin hitosti kaikkea, niin tässä, että siinä on rummut, basso ja kitara ja sitten Cobainin laulut on niin kuin osittain tuplattu, siitä tulee semmoinen jännä soundi, vähän niin kuin osillakin Black Sabbathin levyissä oli, mutta joo. Hito, hieno albumi. Ja muistan tämä kanne vielä. Tämä oli jotenkin silleen, että miettii hetkinen, että se on tämmöinen baby ja sitten ollaan $1 ja sitäkö se nyt havittelee siellä. Että omatkin skidit on ollut kyllä vauvauinnissa, mutta paljon myöhemmin tämän albumin jälkeen. Mutta joo, tämä toimii edelleenkin. Tämä oli kova juttu. No tämä kolahti jotenkin. Mä olin silloin musiikkilukiossa toisella luokalla ja tietenkin musa-opiskelijat on hirveän tietoisia niin kuin musiikin laadusta ja analysoi ja pitää olla jotakin semmoista pureskeltavaa siinä musassa ja tämä albumi oli niin kuin, tämä voisi sanoa taiderokkia, että hyvin eklektistä, semmoista älykästä rockia siellä, tai poppia ja niin kuin hyvin monipuolinen toi instrumentaatio tässä albumissa, että siellä on perusbändisoittimien lisäksi käytetty niin kuin jousisoittimia ja mitä siellä on
vedalstiilit ja kromaattista harppua ja kaikkea, niin kuin, että se on niin kuin hirveän hienostunut albumia ja kauhean, voisi sanoa, clever, että siellä on sellaisia, on biisejä niin kuin, ei niin perinteisissä niin kuin aikamääreissä, että on 7 meneviä kappaleita ja 5 meneviä. Et niin kuin Seven Days menikö se nyt 5 vai 7, nyt en enää muista. Se menee 5, joo. Mutta joo, ja sitten niin kun kolaa jotakin rummut, se on niin kuultavissa tällä albumilla, että se tulee sieltä silleen tänäkin päivänä, kun kuuntelee. No kolaa jotain soundihan on se aika erottelevaa tai näin, että kyllä se sieltä, ainakin tässä nyt tämmöisen ysärilevyllä kuuluu, ja nyt kun kotona taas kuuntelin pitkästä aikaa tätä levyä, niin on tässä niin ihan saakeli hienoja biisejä ja sellaisia yllättäviä ratkaisuja, ja silti vaikka jotkut biisit tosissaan menee 7 tai 5, niin ne ei kuulosta siltä. Että se on mun mielestä niinku hienoa, että se kertoo sitten, että se kappale on niinku jotenkin rakennettu loistavasti. Että on kyllä tosi hieno albumi, ja tätä tuli kuunneltu just silloin musalukio ikäisenä, ihan just tämä oli silloin ilmestynyt. Et kyllä kaikki dikkaili tätä Stingin Ten Summoner's Talesia, ja niin kuin tuossa johdannossa kerrottiinkin, niin tämä on niin tosi palkittu albumihan, tämä voitti Grammyjä ja muuta, että oltiin me ihan kaikki oikeassa. Mä opiskelin Kuopion konsiksella 90-luvun puolivälissä siinä ja muistan mun kaveri toi mulle tämän levyn, että Erja, sun pitää kuulla tää. Tää on kova laulaja. Että sä varmasti tykkäät tästä. Ja hän toi mulle tää koko Taylorin The Earth Shaker-levyn ja niinhän se kävi, että kyllä mä olin täysin myyty, että oli ihan siis mieletön laulaja ja silloin jotenkin tuntui ehkä, että jengi tykkäsi noissa opistoissa vähän laulaa semmoista kauniisti ja niin kuin tehdään silleen niin kuin pelkantopohjalta lauletaan nätisti ja sitten mulle tämä Taylor just tämmöinen konstailematon, raaka niin kuin soundi, puri ja kovaa. Että se oli heti että hei, tolleen mäkin haluaisin laulaa. Mutta eipä tolleen nyt ihan kuka tahansa laula. Ja silleen blues-kitaristina tai kitaristina tämä oli itselle silleen iso juttu, koska mä aloin sitten pikkuhiljaa niin kun harjoittelemaan, että mä lauloin ja pystyin soittamaan sitten jotain blues-likkejä niiden laulufraasien väliin, niin tältä albumilta on tullut soitettua montakin biisiä ja silloin just alle 20-vuotiaana, niin You Can Have My Husband, I'm a Woman, Let the Good Times Roll, Spoonful. Tämä on niinku pelkkiä klassikoita niinku hirveä määrä tällä albumilla ja niitä tuli kaikki sitten soitettua. Et koko Taylor on itselle ollut semmoinen tosi iso vaikuttaja, että vaikka en nyt ehkä laulajana ole samantyyppinen, että kuitenkin silleen että hänellä oli ihan semmoinen oma uniikki stailinsa kyllä niin sanotusti rouheasti särkeä sitä soundia. Ja aina kun multa kysytään, että kuka sun lempiartisti tai lempilevy, niin kyllä tämä on aina ollut sellainen niin kuin ihan ykkösjuttu. Ja on tämä sairaan hieno albumi, hienoja soittajia ja biisejä ja sitten se tulkinta on kyllä ihan ylitse muiden, että tämä iski kovaa silloin ja mä että tällaista lisää. Että se oli hyvä niin kuin jotenkin itselle siinä niin kuin sellaisen blues-artistin uraa aloittelevalle laulajakitaristille, niin tämä oli niin kuin tosi kova juttu. Ja
Ja sitten tietysti oli vielä kovempi juttu, kun Järvenpään puistobluesissa vuonna 2003 koko Taylor oli line-upissa. Mä olin myös siellä soittamassa päälavalla ja se oli kova juttu. Ja muistan, kun kuuntelin Tayloria sieltä hänen esitystään, niin mä kuuntelin, että se kuulosti ihan samalta kuin levyillä. Ja varsinkin siis tällä albumilla. Niin se oli huikeeta. Mun mielestä tää kansi ei tämän musan kanssa kohtaa. Onneksi mä en nähnyt tätä kantta silloin, kun mä kuulin tätä ensimmäistä kertaa. Se on ehkä vähän tämmönen diskolevy. Tässä on just, tää jotenkin enteilee tulevaa, tai siis sanotaan 80-luku jollain tasolla. Toisaalta kyllä diskon niin kuin tuleminen, olihan se jo 70-luvulla niin kuin Bee Gees ja muuta nää, että sikäli Breakthrough-albumi taisi olla Nick of Time. Kyllä. Siellä vähän vanhempi tai uudempi albumi todellakin, että kun tämä 1975 ilmestynyt Homeplate ja Bonnie Raitin löytämisestä mun täytyy kiittää muusikko Mika Lainetta, jonka kanssa mulla oli sellainen akustinen trio. Siinä oli Mika, minä ja Timo Turpeinen Kuopiossa. Jäbät pyysi mut tämmöiseen trioon ja siellä opettelin sitten paljon biisejä ja monet niistä kappaleista on kantanut niin kuin tähänkin päivään asti. Ja muistan Mika sanoi mulle, että hei, tää on tämmönen Mimmi-kitaristi, joka soittaa slidea ja mä olin kanssa kiinnostunut slidin soitosta ja että sä varmasti tykkäisit tästä. Ja mä olin, että mikä tää on, että hei. Että niin kuin pitää muistaa, että mä olin silloin niin kuin 90-lukua ja en tiennyt muista slide-kitaristeista ja varsinkaan naispuolisista mitään. Ja sitten Bonnie Raitt yhtäkkiä pölähti mun eteen tuosta tolleen kaverin suosittelun kautta. Ja mä olin, että wow! Ja sitten just niin kuin hänen tämä musastaili on aina ollut hyvin rönsyilevää. Niin kuin vähän itselläkin, että siellä bluesboxissa ollaan, mutta kuitenkin niin kuin hyvin monenlaisia elementtejä sieltä musasta löytyy ja niin kuin Wrightinkin albumeissa aina ollut ja että kyllä tämä oli myös tämmöinen Love at First Sight-tyyppinen juttu ja Wrightin tuotantoa kuuntelijana sitten siitä aina kuunnellut, että siitä lähtien kun parikymppisenä tämän albumin kuuli ja muistan, että täältä lähdin sitten paria kappaletta niin kuin ihan treenailemaankin ja olisiko ne ollut Sugar Mama ja Good Enough? Joo, niitä me soitettiin Mika ja Texin kanssa ja taisin käydä jossakin talenttikisassakin soittamassa, mutta en pärjännyt. Siitä suivaantuneena lähdin sitten Ruotsiin opiskelemaan musiikkia. Pitäkää, tunkkinne! Mutta se oli ihan hyvä juttu, koska sitten Ruotsissa syveni nämä blues- ja musakuviot ja siellä yllättäen oli myös muita opiskelijakavereita, jotka diikkaili Bonnie Raittia. Tämä on tosi hieno albumi ja voisi olla tehty ihan vaikka näinäkin vuosikymmeninä tässä, että ei niinku tavallaan kuulosta vanhalta sille hyvässä mielessä. My First Night Alone Without You. Mä muistan mä siellä maailman musiikkihögskuulanissa, niin soitin tätä kappaletta pianolla ja lauloin. Et se oli niinku sellainen kans kova juttu itselle, että tavallaan niinku otti semmoista aluetta haltuun. Ja sitten mä soitinkin jossakin koulukeikalla sen kappaleen pianolla. Tämmöisiä muistoja. Aika paljon itse asiassa kaikkea tässä albumissa. Tää levy vie mut aina tonne Kööpenhaminan sateisille mukulakiville.
Opiskelin silloin rytmiskonservatoriumissa Köpiksessä vuonna 2003 syksyllä. Ja aamuisin otin aina lautan Christian Havdin kouluun. Nappasin sähkökitaran selkään ja siitä sitten ylitin kanaalin lautalla ja menin kouluun, että aika semmoinen idyllinen koulumatka. Ja silloin kuuntelin paljon tätä Shine-albumia ja pakko myöntää, että kyllä se siihen niin kuin fiilikseen ja tunnelmaan tässä kaupungissa sopi syksyiseen aikaan erittäin hienosti. Tämä on kaunis albumi, hienoja teemoja ja melodioita ja voisi sanoa, että aika semmoinen eteerinenkin albumi. Lap-stiiliä paljon ja sellaista tilaa ja rauhaa. Ja Launua on todellakin niin kuin tuottanut paljon muita artisteja ja on tosi mielenkiintoista kuunnella sitten hänen niin kuin omaa soolomateriaaliaan. Ja on myös nähnyt hänen esiintyvän livenä ja on semmoinen omanlaisensa tyyppi ja myös tuottanut yhtä mun erittäin suurta idoliani Emmylou Harrista. Vuoden 1995 Wrecking Ball on ehdottomasti mun yksi lempilevyjä. Ja tuo albumi vie mut aina sinne tavallaan sen syksyisen Köpiksen fiiliksiin ja siihen kun mä aloin silloin aika paljon kirjoittaa biisejä ja mietin niitä lyriikoita ja just sen tekstin sisältöä ja muuta, niin tässä albumissa oli semmoista syvyyttä, joka puhutteli mua. Tuli aika hartaat fiilikset nyt. Mä asuin siinä Kööpenhaminassa niin oikein semmoisella turistien suosimalla alueella Nyhavnissa, missä on vieressä niin kuin erivärisiä upeita vanhoja taloja, punaisia ja keltaisia upeissa rivissä ja mä sain asua siellä sen puoli vuotta, niin se oli tosi niin kuin kaunista ja silleen niin kuin etuoikeutettua, että sai olla niin hienossa miljöössä. Että kyllä semmoiselle 27-vuotiaalle mimmille oli jotenkin hienoa. Ja sitten tosissaan niin kun mä aloin paneutua lyriikkojen kirjoittamiseen just nimenomaan Köpiksessä. Ja seuraavana vuonna lähdinkin sitten Los Angelesiin opiskelemaan ja siellä jatkui sitten musantekoon ja biisin kirjoituskurssit ja muut tällaiset. Bonolla olla tuossa Falling at Your Feetissä, mutta siinä on ihan pieni semmoinen kohta, missä musta tuntuu, että siinä olisi voinut autotunettaa vähän.